Olipa kerran rikkinäinen auto ja Kitta-Mia ja Kitta. Ja ne ajattelivat tehdä teitä vielä hienomman. Minä käyn katsomatta, että miten tätä on tehty hienomman. Ja sitten ne yhtäkkiä tajusivat, että nehän voivat rakentaa vielä hienomman kilpa-auton. Ja sitten he tajusivat, että he päätään heti kyytiin. Me ollaan isompia kuin ajokki, sanoi Kitta-Mia. Minä en pysty oikein kyyrittää. Ja ne lähtivät kokeilemaan. Ja sitten ne ajattelivat, että tästä puuttuu vielä yksi ota. Lentokoppi! Ja sitten ne asentivat kopin juuri oikeaan paikkaan. Ja sitten ne menivät tyytyväisenä autoon ja käynnittämään tätä jo. Rum, rum. Lentokoppi toimii silleen, että painaa oravaa. Sitten vain Kitta painoi liikaa aikotin orava-nappia ja lähti vahingossa lentoon ilman Kitta-Mialta. Sitten Kitta-Mia äkkiä loikkasi kyytiin ja lähtivät yhdessä teikkailulle kopioon. Sitten ne tippuivat kyyristä jaloilleen. Biuuupa! Ja lentokoppi jäi lentoon. Sitten he huomasivat taas lämpimän maitokylvyn ja peruuttivat auton tyytyväisenä yhteen. Peruuttivat välineitä tyytyväisenä. Ja valkoinen Kitta meni lämpimään maitokylpyyn ja Kitta-Mia paineli nappia. Maitokylpy täyttyi. He pumputtivat tyytyväisenä ajoksi. Ja yksi ota puuttui. Ja kiipetivät. Ja yksi ota puuttui tieltäkin. Joku jättiläinen on varmaan varattanut ne. Sitten ihmettelivät, että heidän auto oli kadonnut. Ja he taisivat juuri auton tajottua taikotauoillaan ja lähtivät autollaan etsimään muita tavaroita. He löytivät jotain, mutta polvi. Ja Kitta-Mia painoi nappia ja laukau. Sitten Kitta-Mia sanoi jee. Ja yhtäkkiä nappi painoi nappia. Ja sitten ne väittävät, että laukau. Sen pitoinen te.